Mitä saatanan riesaa tää koko sota? Kyllä on ollut siinä. Miten luoja sitten, jos on muuta kuin sylki? Se oli niin viattoman näköinen. Ihan niin kuin vihreä perunanuija. Kyllä ne meiltä takavarikoitiin, kun emäntä kanteli komentajalle. Ensin olisin kaameesti kirkassuja. Sitten mä olisin ladellut kaikki ääräpäät, mitä mä oon pojilta oppinut, ja niitä ei ole vähän. No hyvä on. Kai Katri pärjää täällä niiden muutamien kanssa, jotka täällä ovat. Ottakaa te Heikin kanssa auto. Mimmi ja minä otamme hevosta. Älkää kihatko, kun minulla on 5 vuoro. Kuka tää on historiallinen hetki? Naiset astuvat Suomen kenttäharmaan armeijan etulinjan korsuun.